ollakaan? Karde. Karde. Karde vai karda? Karde. Karde. Ai, no heippa. Lähisäädäntö. No niin, heippa. Hyvä. Olit äsken katsomassa, huomasin kuvaa sitten, niin toistenne, niin mä vien sut koira. Karde, tullaan tänne. Tule. Oi, mennään. Mennään koira. Karde. Tule. Hyvä. Tule vaan. Hyvä jätkä. Mä annan sulle ton hihnan pään. Ja otan ite tosta ja vähän käsittelen sun koiraa. Sitten otetaan ne leikkihommat. Voit mennä vaikka vähän taaksemmas, niin saadaan pikkusen etäisyyttä. Ja otat sen taluttimen irti, koiraa vannan alta kiinni. Mä annan sulle täältä leikkiäsineen. 2 vetoa maata pitkin, heität mulle, mä sulle, saa mulle aina vaan. Ja samalla kun vedät, niin päästä koira irti. Päästä. Sä voit ottaa koiraa tästä pannasta. Mä voin käydä hakemaan tämän täältä näin. Väliin. Joo, ja sitten edellisen toisinto. Eli taas vedot ja heitellään. Hyvä. Ja sitten tuolla vetää niin koista itse. Ota pannasta taas kiinni. Katsotaan lähtisikö se leikkii mun kanssa. Eli kun mä annan luvan, niin päästät koiran irti ja mä täällä sen kanssa leikin. Joo. Hyvä. Päästä vaan koira. No niin, vähän yksipuolista tää, mutta tää saat ottaa koiran ja ottaa sen taluttimen